Arvoisat matkustajat, aluksen kapteeni Miehistöinen toivottaa teidät tervetulleeksi Nordiclansin Amsturellaan. Arvioitu saapumisaikamme kapellisariin on noin kello 15.30 Suomen aikaa. Toivotamme teille hyvää matkaa. Dear passengers, the captain and his crew wish you welcome on board MS Turella. Our estimated arrival time to Kapellisari is at 15:30 Finnish time. We wish you a pleasant voyage.
Arvoisat matkustajat, saavumme pian kavelsärkin. Maihin nousu tapahtuu kannalta 4. Kiitämme matkasta ja toivotamme teidät tervetulleeksi uudelleen. Dear passengers, we will soon arrive to Kavelsär. Disembarkation is at deck 4. Thank you for choosing Nordic Lines.
Thank you.